Hyvää iltapäivää ja tervetuloa tänne diplomityön seminaariesitykseen. Mä oon Miika Ruokonen, Aalto-yliopiston opiskelija kiinteistötalouden koulutusohjelmasta. Ja mä tutkin mun diplomityössäni rakennustietokannan parantamisen vaikutusta kiinteistöverotuloihin Kouvolan kaupungissa. Mun diplomityön valvojana toimi professori Kauko Viitanen ja ohjaajina yliopiston puolelta tekniikan tohtori Juhana Hiironen ja Kouvolan kaupungin puolelta kaupungin geodeetti, diplomi-insinööri Sami Suoknuuti. Tässä on vähän mun diplomityön lähtökohtia. Eli kiinteistövero on Suomessa merkittävä kuntien verotulon lähde. Ja kiinteistöverotietoja ylläpitää Verohallinto, joka myös kerää nämä kiinteistöverotiedot. No, kiinteistöverotiedot Verohallinnolle siirtyy Väestörekisterikeskuksen väestötietojärjestelmän kautta, jonne ne taas tulee eri viranomaisilta, esimerkiksi kunnilta ja maanmittauslaitokselta. Tämän lisäksi myös kiinteistönomistajat itse lähettää kiinteistöverotietoja suoraan Verohallinnolle. Ja tämä hyvin monimutkainen kokonaisuus on aiheuttanut sen, että nämä rekisterit on päivittynyt eri tavoilla ja niihin on syntynyt virheitä niiden välillä. Lisäksi virheitä on syntynyt ohjeistuksista, jotka on ollut ristiriidassa kaupunkien ja Verohallinnon välillä. Kuntaliitto on arvioinut, että tällainen virheiden vaikutus on jopa 300 miljoonaa euroa vuodessa. Se on tosi merkittävä osuus, jos ajatellaan, että koko Suomen kiinteistöverotulot on noin 1,6 miljardia euroa. Mun tutkimusongelmana oli selvittää, miten paljon nämä rekisterien virheet vaikuttaa tähän kiinteistöveron määrään Kouvolan kaupungissa. Ja lisäksi mun tavoitteena oli selvittää, miten nämä rekisterit pystyttäisiin sitten päivittämään järkevästi. Tässä näkyy alla mun 3 tutkimuskysymystä, jotka muodostu tämän tutkimusongelman kautta. Eli näiden avulla oli tarkoitus sitten ratkaista tätä tutkimusongelmaa. Mun tutkimus suoritettiin 2-osaisena, jossa ensimmäisessä osassa suoritettiin teemahaastattelu vertailukaupungeille, jossa nämä kiinteistöverotiedot oli jo päivitetty. Näiden haastattelujen kohteena oli Heinola, Hämeenlinna, Joensuu, Lappeenranta ja Jyväskylä. Toisessa osassa sitten suoritettiin kvantitatiivinen otantatutkimus Kouvolan kaupungin alueella, jossa otantona oli 425 kiinteistöä, ja tällä sitten selvitettiin konkreettisesti, että miten paljon niitä virheitä sieltä löytyy. Tässä on vähän haastattelututkimuksen lähtötietoja. Eli tavoitteena oli selvittää ne parhaat toimintatavat, millä ne rekisterit saadaan päivitettyä. Lisäksi tutkittiin projektista saatuja tuloja ja menoja projektin aikana sekä 30 vuoden ajanjaksolla. Eli projektin tulot ja menot diskontattiin nettonykyarvoa 30 vuoden jaksolla ja käytettiin diskonttauskorkona 5%, jossa huomioitiin nämä mahdolliset projektiin liittyvät riskitekijät. Tässä on vähän haastattelututkimuksen tuloksia, eli haastattelututkimuksen mukaan tehokkain tapa oli aloittaa haja-asutusalueelta ja parhaat menetelmät oli kerätä tätä tietoa niin kiinteistönomistajille lähetettävä kysely, maastomittaukset ja rakennuslupakuvien tarkastelu. Ja kokonaisuudessaan näitä projektin aikaisia tuloja kertyi 35,7 euroa kiinteistö ja kustannuksia 18,5 euroa kiinteistö. Eli tämä tarkoitti sitä, että jo projektin aikana niin kaksinkertaistettiin nämä projektin menot näiden tulojen avulla. Pitkällä aikavälillä saavutetaan huomattavasti tätä vielä enemmän ja projektin kustannushyötysuhde oli keskimäärin 19, eli erittäin korkea.
Jokaisessa näissä kaupungissa kiinteistöverotulot nousi yli 5% lähtötilanteeseen nähden. Sitten on mun kvantitatiivinen tutkimus, eli siinä tosiaan tehtiin tämä analyysi näiden Verohallinnon tietojen ja kaupungin rekisteritietojen välillä. Ja siinä oli menetelminä paikkatietoanalyysi, kiinteistön omistajille lähetetty kysely, ilmakuvatarkastelu, rakennuslupatarkastelu ja maastomittaus. Eli näillä kaikilla etsittiin niitä virheitä ja mahdollisia puutteita siellä rekistereissä. Tässä on sitten kvantitatiivisen tutkimuksen tuloksia. Eli tutkimuksen aikana löytyi peräti 277 rekisteristä puuttuvaa rakennusta, eli todella paljon. Se oli noin 50% osuus siitä, mikä oli alueen rakennuskanta lähtötilanteessa. Ja kiinteistöveron piiriin näistä lisättiin yhteensä 179. Ja niiden vaikutus kiinteistöveron määrään oli melkein 5 000 euroa. Lisäksi olemassa olevissa rakennuksissa oli puutteita, joita sitten myös korjattiin kokonaisalan osalta, eli 85 rakennuksen kokonaisalaa muutettiin ja näiden vaikutus kiinteistöveroon oli noin 1 600 euroa. Tässä on sitten johtopäätöksiä, eli tuloja saavutettiin enemmän asemakaava-alueelta, oikeastaan selvästi enemmän kuin haja-asutusalueelta. Pitää kuitenkin huomioida, että tässä otannassa niin kiinteistöjä oli enemmän haja-asutusalueella, eli pienempi otanta tuli asemakaava-alueelta. Paras tapa oli kerätä näitä oli rekisterianalyysi, jolla verrattiin tätä aineistoja keskenään, ja sitten lisäksi rakennuslupakuvat, joista saatiin sitten oikeat tiedot selville. Tämän tutkimuksen perusteella tuloja kertyi 15,2 euroa kiinteistö ja menoja hieman enemmän 18,6 euroa kiinteistö. Ja tätä voidaan osittain selittää tosiaan sillä rakennuskannan vaikutuksella, eli tässä oli suurempi otanta haja-asutusalueelta. Lisäksi rekisterit on eri kaupunginosissa tietenkin eri tarkkuudella, koska tähän Kouvolaankin on tullut paljon liitoskuntia ja tämä oli yksi liitoskuntien alue. No pitkällä aikajänteellä kuitenkin tarkasteltuna niin kustannushyötysuhteeksi saatiin 11, eli edelleen voidaan pitää erittäin korkeana ja onkin helppo todeta, että tähän tietojen päivittämiseen kannattaa ryhtyä koko kaupungin osalta. Ja haastattelututkimuksen virhemarginaali oli noin 30%, jota voidaan varmasti myös kvantitatiivisen tutkimuksen osalta pitää luotettavana. Sitten ilman päätelmiä voidaan todeta, että rekisterien virheet, jokaisessa rekisterissä on huomattavia virheitä ja siihen on koko ajan saatu parannusta aikaa, esimerkiksi pysyvän rakennustunnuksen avulla, jota tässä tutkimuksessa käsiteltiin. Mutta pitää myös huomioida se asia, että vaikka rekisterit saataisiin päivitettyä, niin tämä asia ei poista sitä ongelmaa, mikä on Verohallinnon ja kuntien ohjeistuksen välillä. Eli tähän on ehdottomasti myös saatava muutosta, että saataisiin kaikki mahdollinen hyöty tämän tutkimuksen avulla. Sitten lopuksi voidaan sanoa, että koska kiinteistöveron kasvu oli tosiaan kaikissa kaupungeissa yli 5%, niin tämä on suhteellisen merkittävä kasvu, jos ajatellaan esimerkiksi viime vuosina näiden veronkorotusten tavoiteltujen tulojen suhdetta, niin tämä oli kaksinkertainen siihen nähden. Joo, eli sitten mä voin vielä lopuksi sanoa, että tämä diplomityö tosiaan opetti mulle erittäin paljon niin kuin tieteellisen tutkimuksen tekemistä ja miten saadaan niin kuin tieteellisiä tuloksia esille. Sitten lisäksi tämä aihe mulle opetti aika paljon kiinteistöveron merkityksestä ja siitä, että mikä sen merkitys on ollut ja mikä se on tulevaisuudessa. Tästä mä haluan kiittää ennen kaikkea Kouvolan kaupunkia, joka mahdollisti mulle tämän diplomityön tekemisen. Ja tietenkin lopuksi haluan myös kiittää Aalto-yliopistoa, joka on tarjonnut
hyvää opetusta näiden opiskeluvuosien aikana. Kiitos.